Terve terve kaikille, meikäläinen on Raitseri, nyt tulee lisää urheiluselostusta. Pelaajana on X Leinonen, eli sama jätkä, joka teki Suomen Kotkanavan esittelyn. Ja hän tuli tähän matsiin 2-0 häviöllä, ja mä en oo ihan varma, mitä tää matsi loppuu, mutta katsotaan. Ja viimeksi sanottiin, että mä oon vähän ruosteessa, niin nyt lähdetään vetää vähän parempaa settiä. Sitten toivottavasti en oo enää ihan niin ruosteessa. Ja tosiaan Search and Destroy tähän tässä on menossa, ja mä en kattonut mikä ase siellä on, mutta Silenceri. Ja sieltä lähtee ainakin yksi sniperi kyllä lähtee, että L95 tippuu ja ylhäältä tippuu toinenkin sniperi, johan nyt on saakeli täynnä snipereita tai ihan koko mesta, ja näyttäisi olevan support killstreak, ei ole support killstreak, kun specialist killstreak, ja siellä on ne kaksi ekaa tappua, ja siellä on Violesta saanut plantin kiinni, Aala on, se pitäisi saada defusattua, vielä on 30 jotain sekkaa aikaa, Leinonen taitaa olla viimeinen hengissä, ja tosiaan Gamertagi, mä en tiedä haluuko se, että ihmiset pyytää sitä kaveria, mutta Gamertagi on Lelnonen, elikkä pieni L on se yksi, joten se näyttää, että se olisi Leinonen. Ja kaikkia, joita kiinnostaa, niin voi ehkä kysyä sitä. Toivottavasti nyt Leinosta ei paljon haittaa. Sieltä tulee tuplatapot ja saadaanko defuse tähän samaan settiin. Siellä on enää yksi jätkä ja kyllä taidetaan saada. Hienosti ottaa kolmannen viimeisen vihollisen. Eikä yksi vastaan kolme tilanne hoidetaan kotiin siitä. Ja defusekin saadaan. Sieltä tulee viimeiset 1000 pistettä. Ja näytääkö statseja tässä vaiheessa? Ei taideta näyttää, mutta päästään 1-2. Ui, siellä oli 6 jotain. Olisiko ollut 6-0? En ole ihan varma, mutta halftime tulee ja 1-2 tilanne, joten Leinonen tulee heti ottaa omaa tilannetta tänne ja vie oman tiimin sitten tuohon 1-2. Saa vähän tasotettu ihan pikkosen, kun päästään seuraavalle rundille ja kautaan toivottavasti Leinonen saa tiimin sitten vietyä johtoasemaan tässä matsissa, ettei nähdä mitään häviömatseja, ne on aina vähän tylsempiä. Nyt ollaan tosiaan toisella puolella ja nyt pitää mennä itse plänttää sitä pommia. Leinoselle ei ole pommi kädessä, se on jossain kaverilla, sieltä tippuu yksi mies. Näyttää, että nämä kaikki on snaippereita, mutta no, eipä sillä ole mitään väliä, vaikka kaikki siellä vihollisesti onkin snaippereita. Ainakin se on sitten Leinoselle vähän helpompaa, kun pääsee tällä SMG-llä mähisessä. Siellä vähän lähemmäs siitä tippuu taas sen kerran 1-2 tappoja tällä Dog Linebro, vai mikä se oli? Linebody tippuu. Tippuuko sieltä kauempaa? Kyllä! Ja specialisti saadaan täyteen ja nyt on kaikki perkit, joten tämä vähän helpottaa tilannetta, varsinkin SND:ssä, jotka taitaa pysyä rundien jälkeenkin noi kaikki kyllä. Mä uskon, että näin sieltä tippuu yksi, eikä saada vieläkään Leinosta alas. Hienolla dropshotilla ottaa kaverin ja hakee viimeisenkin. Oliko se S? Ei tainnut ihan olla S. Voi olla, että sieltä tippui joitain. Jotkut kaverit tappo myös sitten joitain vihollisia, mutta Leinonen saa killcamiin tai final killiin saa sitten kahden tapon siitä. Ja en kattonut vieläkään statseja, mutta 2-2 tilanne ja päästään vielä kerran hyökkäämään. Joten nyt saa Leinonen periaatteessa yksin nostanut sitten 0-2 tilanteesta 2-2 tilanteeseen tämän koko matsin. Ja erittäin aggressiivista ryysimistä ollut ihan koko aika ja juuri soveltuvaa tämmöiseen urheiluselostukseen. Ja Leinosen tuo YouTubehan on X Leinonen, joten se kannattaa käydä myös katsomassa, jos haluatte nähdä samanlaista settiä. Sieltä yrittää vähän kauempaa, mutta Silencerin kanssa ei ihan sinne oikeastaan saada. Vähän heikko ampuu noin pitkälle, sieltä on muutamia tippunut. Harmikko tässä ei näy missään, että paljon omia on jäljellä, siellä saadaan edulla se hieroja sniperi sieltä ihan suoraan beissistä pois. Pommi on tippunut valitettavasti ja sitä pitää lähteä noukkimaan tai sitten tuhoamaan koko vihollisen tiimi, sekin on aina vaihtoehtona. Leino yrittää scouttella täältä keskeltä mappia, vihollisi nyt kuulee jalanääni, jossain taitaa olla suoraan yläpuolella. En ole ihan varma, kyllähän siinä oli hieromassa taas kerran, sieltä tulee lisää specialist bonusta, 3-2 tilanteeseen päästään. Oliko kahden vai kolmen tapon rundi, en ole ihan varma mikä oli Leinoselta. Nyt voisi näyttää sen, ja sieltä näyttää Jonu97 saavan viimeisen tapon, kyllä vaan. Tuolla, mikähän tuo aseen nimi nyt on, joku revolverihan tuo varmaan, nimihän on varmaan revolverin, on ihan varma, mutta Leinonen voisi näyttää niitä statseja, vaan missä ne on 2 kertaa, en tiedä näyttikö tossa kolmannen kerran niitä, no ei ole väliä. Lähetään liikkeelle, ei saa ihan pommia siitä alhaalta ja 3-2 tilanne tosiaan erittäin tiukkaa. Hyvin on Leinonen saanut heti 0-2 tilanteesta 3-2 tilanteeseen nostettu itse tunnilla, saa yhden miehen, niin sieltä tippuu. First Blood tulee Leinoselle ja siellä on yksi tunnimies. Voi olla, että se oli toi sama jätkä. No ihan sata varmaa ja erittäin pitkälle ampuu yhden miehen. Visiokilli tippuu sieltä. Ja löytyy se auton altakin yksi. Ja siitä taitaa tippua puukalla. Kyllä vain 4 jätkää erittäin lyhyessä. Ja se 5. tippuu myös. Vielä on yksi jäljellä, mutta ai ai, Leinonen tippuu. Ensimmäinen kuolema Leinoselle tässä matsissa. Ja Visa kuka olikaan, en oo ihan varma. Tuleeko tästä 3-3 tilanne, en oo ihan varma. Kyllä, ei, 4-2 tilanteeseen päästään. Ja onko se siinä vai oliko näistä 5? Mä en muista, jos mä en oo pelannut tätä tarpeeksi tätä peliä. KDS 056 ottaa final killcamin siellä. Ja kyllä se taitaa matsi loppu siihen.
loppuuko kyllä vain Victorin 4-2 Leinoin periaatteessa yksi hoitaa 0-2 tilanteesta 3-2 tilanteeseen. Valitettavasti tippuu lopuksi ja 17-1 näyttäisi olevan tuo loppustatsit siinä. Ja tosiaan käykää ihmeessä katsoa Leinosen kanavaa X Leino ja käykää myös katsoa sitä Suomen Coach-kanavaa, joka on siis Suomen Coach-kanava ihan YouTubessa. Meikäläiset tulee sinne yksi urheiluselostus tänään, joten käykääpä se ihmeessä katsomassa. Voi olla, että siinä, silloin kun olette tätä katsomassa tätä videoa, niin se voi olla jopa se mun urheiluselostus siellä jo. Joten kannattaa käydä se katsomassa, mutta eipä tässä muuta. Jatketaan matkaa. Vielä tänään on tulos Magigaa teille kaikille, joten käykää se myös katsomassa. Me Kamdokaa taas sydetään saada jotain aikaiseksi, mä en tiedä mitä, mutta joka tapauksessa hyvä, jatketaan elämistä, jatketaan onaamista, pelaillaan pelejä ja nähdään huomenna, morjesta.